Sitten ollaan siinä pysäkillä menossa. En näytä on koulupysäkillä. Tällä ei kolme lähtee. Siitä pääsee hyvin. Tällä ei kolme siis lähtee, tällä ei kesässä ei aina lähde. Siis koulupysäkillä on vaan niin hyvä mennä autoon ja näin. Tästä näin mennä. Tässä noin 10 minuuttia aikaa ennen kuin bussi lähti. Tässä kävelee ihan alle 5 minuuttia. Ei oo kiire. Sitten tässä on vielä hiukkasen matkaa. Sitten ollaan perillä. Sitten mennään hiukan ostoon. Ja siinä näköjään aukeaa joku uusi lääkäriasema. Ja näin. Mikistä hiukan ostetaan niinku mikistä. Aika loppu taas näyttää olevan. On siellä muutama meidän vielä saa. Ja näin. No. What? Joo, taas joudutaan hiukan kiertää, koska tuolta ei pääse. Täältä sitten taas mennään. On se vaan tällainen pitkä tällainen reitti.